Vai jaksaa joku missua vai mitä sä teet? Mä menin vaan tarkistamaan, että siellä oli toi kustomi tai vaikeustaso. Ah, okei. Okay. Kas nuo suurin osa porukasta, mä sanon tässä vaiheessa, sitten kun te olette saaneet sen linnan vallattua, niin voidaan siinä kohtaa pitää sitten joku 10 minuutin juomatauko, pissatauko, haluutte. Ok. Toi. Toi. Mursu varmaan ottaa sitten medikin, jos Rautissa oli liiderinä. Toivottavasti ei ole kauhean hankalaa. Ei se Mursu ottaa medikin. Sen verran vähän porukkaa, että mä uskon, että tässä on hirveästi tarvii. Itse asiassa jos me joudutaan puolustaa, niin pitäisikö me olla MG42 sitten kuitenkin. Meillä on sitten kyllä siellä mahdollisuus ottaa diskoja kantoon. Ihan miten haluatte. Vieras vaihtaa vaan vaihkaa takaisin. Mä en varsinaisesti tykkää tosta MG4-kokkusesta. Joo, se on vähän. Se on ärhäkkä. Oh. Monta panosta minuutissa? Se Mikko varmaan kysyisi, kun se joi enää, että minkä roolin se ottaa, niin mitä se sitten sanois? Periaatteessa tossa nuo sitten niinku erikoisuutena vapaana sit toi sniperi. Radio-operaattori ei tarvita oikeastaan. MG42 ja sitten perusriflemeni. Sen pitääköhän sen käyttää noita DC-slotteja sit, vai voiko se jo enää noihin normislotteihin? Voi jo enää normislotteihin. DC-slotit on sitten, että jos niinku disconnectaa ja sit se sun hahmos kuolee. Joo. Mä en tiedä, mistä saa oikein disaploituu tai laitettu päälle, että se ei niinku tapa sitä unittia, että se voisi uudestaan connectat siihen. En tiedä. Kummallista ongelmaa on ollut aikaisemmin. Täytyy laittaa varmastikin erinen respawn-juttu. Käynti, että sitten pystyisi tulla takaisin jossain määrin. True. No tää alkaakin sillä lailla, että respawnataan. Yes. Zeus Prime. Zeuksellekin tällä kertaa vara ukkeli. Ai niin, ja kun se oli silloin se pipa. Eli ruuttelee ensi korplaani tässä joku päivä julkaista videon, että miten ton Zeusin saa missioihin. Siinä on pari eri tapaa edessä. Ja niinku johonkin missioon, mihin sitä vanilla missioonia vai? Ihan mihin tasa missioonia varmaankin. Ainakin Edenissä tehtäviin. Vähintään. Tässä olis kaikki, pitäisikö mä mennä sitä tieppäin? Mennään. Freeze. Joo. Ja kuten näette, niin on vähän rajattu pelialue. Se alkaa lataa muilla vasti kuin adminilla olevan. Jaa. Ne servu meinaa, että mulla on CP ja AC vanhentun. Niin joku, tossa ei oo mitään ilmoitus tullu, niinku mulle, että se olisi mitään updatennu. Joo, sama ongelmaa se oli jukullakin, että se ei ollut päivittynyt.
Niin ja Vieras. Mä olin päivittänyt, mutta kun Seru ei ollut päivittänyt. Seru ei ollut päivittänyt, eikö se joku pisti sen ja sit Juul oli vaan jäänyt itelläkin vanha versio. Ei jostakin syystä sulla sit niitä laittanut. Joku siinä nyt on, että se ei kenellekään ole päivittänyt sitä oikein. Jep. Tätä, että siihen signature liittyy varmaan. Että se tunnistaa, että se on päivitetty, se Steam-versio. Nee. No katsotaan, jos kaikki nyt vaan pääsee pelliin sitten. Zeuksen lelui. Niihin ei kosketa. Joo. Mä nyt... Tai no itseasiassa mä annan tuolla in-gameissa sitten briefiin. Katsotaan kuinka moni pääsee siihen paikalle. Ekkai... Haista vittu! Ihme kun venasi vaan. Puoli tuntia, tai no vissiin vailla. Mennä mua venates, kun jouduin riperaa ton koko pitu peli. Et sai Ace ja... Ace ja mikä tää oli kupi. Okay. What the fuck? Periaatteessa sitä kerkeisi vielä osta kauppoja, mutta en mä nyt kyllä jaksa. Miksi ei tää ressaa? Ennenkään tarvittu. Niin. No, ressaa sitten. Vittu saatana perkele. Ne vihollisia uudet tankit idästä vai lännestä? Ne tullut. Channel switched. Okei, okay. Entäs ne? Oi, vittu, mä oon tono. Vittu, saatana perkele. No niin. Hei. Toi, näetkö noi merkinnät, mitä muut on tehnyt tonne karttaan? Joo. Mä tos... Ne on näköjään globaalilla. No, kumminkin. Globaalilla niinku ihan meikäläisen puolesta. Joo, siellä lukee Supply Cache linnakkeessa ja 4 sotavanki. Ja tuo punainen rinkula ja nuoli. Jees, hyvä. Ja tosiaan miinotettu sit rinnakkeen niinku eteläpuoliskoon. No tripwireita, et ne huomaa suhteellisen helposti. Näetkö se tota punaista tekstiä, mitä Vieras tai joku on kirjoittanut? Punaista tekstiä. Metsässä miinoja, eteläpuolella miinoja. Näetkö se niitä? Joo, lukee okay, siellä niihin mun laittama. Sitten mitä? Joo. Ja tosiaan ne metsässä miinoja, niin ne on sillai ehkä 50. Nämä kaverit ei tiedä, kun nämä ei ollut itse niitä laittamassa. Siitä on ollut vaan puhetta. Just. Ja itse asiassa sama päti joo tota... lännen puoleista metsikköaluetta myöskin. Joo. Siellä näkyy sitten meidän aikaisempien sotilaiden silloin, kun alkoi tämä konflikti, niin vanhoja raatoja tai ajoneuvojen raatoja. Ruumiit on todennäköisesti maatunut, kun kotkat syöneet. Niistä voi saada jonkin sortista suojaa sitten. Joo. Ja yksi minkä nämä vangit sanoi, niin
mikä olisi mahdollisesti turvallisin taktiikka niin kuin tonne mennä, niin olisi sitten vauhdilla ajaa suoraan niin kuin muurin viereen. Niin ei. Kun ne näki nämä meidän ajoneuvot, niin ne sanoi, että noilla ehkä pärjäisi. Antaa sen verran suojaa niinku. Mutta täällä on miehistökäyttöä tarkoitettu miinoilta. Noin kivasti, kun ne auttaa meitä niin paljon. He on kato ystävällisiä, kun he tietää mitä tapahtuu, jos ei auta. Näkyy pojat on vähän verisiä, niin tässä on ollut kato. Hyvät keskustelut. Passon rautti sit tosiaan arsenaali, jos haluu vähän kattoo eri tavaraa. Ja sitten otitte 343 vai? Joo. Okei. Okay. Ja sitten metagame on tämmönen info. Mä oon tähän ajatellut jatkoa, eli te voitte tehdä päätöksen, että mikäli se vihollisen vahvistukset on pääsemätön voima, niin te voitte joko antautua tai lähteä haneen. Jos te lähdette karkuun, niin ilmoittakaa sitten komennolle, niin me pistetään sitten loput meidän tykistöpatruunoista tonne alueelle. Tämä on hyvä mainita. Taktinen vetäyminen on vaihtoehto. Eikä sillä lailla, kun siellä tota YK roadblocki. Joo. Joo. Mä vähän ajattelin, ja siihenkin on itse asiassa tulossa pieni kanoninen korjaus tässä joku kerta. Retkon. Banaani. Disneyt. Mitä te pelasitte siinä loppupuolelta, niin on niinku legendsiä. Okei, nonni. Kaikki pilalla. Enkö päässyt ampumaan 7 kakaran isää, vai mikä tää nyt oli? Ei, sillä oli kans koira, ja koiralla... Niin, sekin vielä. Se Mikko pääsi kotiin, sillä oli Steamia jotain bugannut, että se ei ollut ladannut niissä 30 gigaa niistä modeissa, sillä 20 gigaa vielä ladattavan. Just. Vatailee sen verran, kun saa ladattua, ja se ehkä sitten kerkee siihen puolustusosuuteen mukaan. Juu. Riippuen kauaks me kestää. Kestää kokonaisuus. Kans. 2-3 tuntia. Tällä lailla. Ei oo mullakaan. No siis se, ei kun mä vaan rupesin miettimään, että kato. Täällä alkaa sit tulee niinku yö tai pimeätäkin pikkasen. Mä katon ainakin editorissa, ettei tuu niin pimeätä, ettei niinku näkis mitään. Niin, jos tulee sitten pimeä. Jonnekin 10 asti. Mut jos tulee liian pimeä sulla, niin laita time speed, mikä ajan nopeuden 0.1, niin se alkaa pimeämmäks me. Juu, mä luulen, että siellä linnakkeessakin on sitten morkulaa, mitä voitte käyttää. On myöskin hyvin todennäköistä, että kannattaa varautua siihen, että teillekin sataa morkulaa sitten siinä puolustusvaiheessa niskaan. Oh no. Sitä varten onhan kaikilla lapiot, että voitte sitten kaivautua tarvittaessa. Joo, mä otin. No, kaivin lapio. Yksi lapio, 18 lipasta. 18. Nessä. Mulla on 24. Kuinka paljon ne MP44 lippa painaa? Ei paljon mitään. Joo. Ne on semmosia peltihökötyksiä, että se lipa tässä ei paljon mitään painaa. Mä ajattelin vaan, että jos ei siellä ole kalli paikassa. Ei lopu kesken. Se on varmaan ton arsenaalin sinne sitten. Pelaajamäärä on vähän pienempi. Niin. Kattelen sit, mitä teillä menee. Reijan prei. Tosiaan voitte sit valita ajoneuvo, mitä haluatte ottaa. Mä suosittelisin kyllä noita ETR-iä. Hieman suojaa.
Au! Vähintään CP-termi, missä se disku kiinni. Noniin. Täytyy ottaa isommat taskut, että sai lapion mukaan. Onnea matkaa ja kuori. Joo. Neljän miehen rynnäkkö. Heräkö? Heräkö neljä vuotta? Aini jo. Jos kuolette, niin kuolkaa kunnialla. Hoitetaan. Ja tällä niin kuin komennolle neuvo, että älä ainakaan nyt näin pienellä pelaajamäärällä sit lähde jakamaan ryhmiin. Joo, ei varma. Toi liitypä rauttis tähän squadiin. Joo. Laittaa sieltä self-interactissa become leader. Toi. Otetaanko me näitä piskoja mukaan tai jotain? Kai otetaan. No kyllä melkein kantsis. Mä mihin kerran Rautis valitsee auton meille, niin mä rupean raahaamaan näin. No melkein ottais kyllä molemman näistä panssariautoista. Fight with honor. Mä menen juomaan teetä poikien kanssa. Otetaan molemmat sitten. Voidaan pistää näillä nyt tappavaa menoa tommonen. Kävelee kohti vaan. Joo, laitetaan vaikka mahtuuko sen samaan autoon. Jos mahtuu, niin sitten voidaan laittaa samaan. Ei mahu molemmat. No mä heitän tohon Anarmediin sitten. Joo. Sitten. Ei ollut vapaaehtoistakaan se, että otetaan molemmat. Sitten varmaan kaksi per auto vai millään? Joo. Minä ajan sillä, sitä missä on ase. Mun puolesta se ei ole sama. Teistä on kukaan vaan parempi kuski kuin mä. No, kai mä menen tykkimieheksi. Saatko sä lisää sinkoi? Vai mä toisen. Toi, haluatko sä olla kuski vai kunneri? Kuski. Alright. Ottiks sä rautiskin radio muuta? Juu, 343. Joo. Oliko sulla joku pitkän matkan radio komentoa varten? Tai niinku 152 tai joku? Juu, 117. Yksi, yksi, seiska. Kertoks komentoja tuolla lännen puolen, että se on kans miinoi vai? Joo. Okei, cool. Silloin kun mä olin paikalla, niin sano vaan tosta pohjoisessa olevasta. Tai northeastissa. Tässä on se. Se olikin, että ne oli vaan kuullut, että oltais ehkä laittamassa niitä miinoja. Joo. Ei kai tää blokkaa sun näkyvyyttä vieras. Tässä on ihan paska näkyvyys muutenkin, että sinulla on varmaan. Meitä paljon. Sen voi avaa mun mielestä sen ikkunan, jos haluaa nähdä vähän paremmin. No niin. Joo, mielenkiintoista. Ainoastaan kuski voi avata molemmat. Nämä on varmaan tai kuppivehkeitä, niin ei ole tehty niin hyvin. Se voi olla. Joo. Mitäs reittiä mä lähdetään ajaa? Kuka menee ensin? Me on kumminkin. Mäkään en oikein tiedä, mistä on kannattu syväkällä. Me metsät ei ole varmoja miinoja, niin ehkä sieltä voisi mennä. Tien suuntaan varmaan.
jotenkin te puolustettu. No, niin no toisaalta meidän varmaan ampus sataa tuolla. Tyyli tolleen varmaan. Teitä käyttäen, mut joo. Joo. Katkiks rautiskenäkään mulla? Ei, kai. En mä ainakaan huomenna. Ei mulle ainakaan. Mitä vittu? Me oli aikaisemmin samaa, että joku pätki mun ääniä kaikilla muilla toimijahan ja mulla kuuluu joku. Joo, se pätkii hetken aikaa, sit se alkaa toimia. Mä en tiedä mikä siinä. Niin joku oli se, että vähän niinku pari minuuttia joinaamisen jälkeen pätki se ääni ja sit alkoi toimia. Sanotaan häviää siinä linnasta eteläpäin, niin siinä on tommoista aitausaluetta, mikä näkyy kartalla, niin siitä saa joku verran suojaa hyvin. Aivan joo. Tänne paikka aloittaa. Joo, siinä vois nää ajoneuvo jättää, ainakin toisen. Ainakin tota, vangit oli suositellut, että ajetaan vaan linnakkeeseen päin seinään ja siitä hypätään. Näin. Mut. Jos kahvia tässä kestää kumminkin vähän. No, jos erä silleen, että just se, missä oli tota aittaa, pysähdytään siihen, katsotaan mitä näkyy. Ja jos ei mitään haise, niin sit vaan ajetaan suoraan sisään. Selvä. Mikäs auto menee ensin, meneekö? Aseistettu vai aseistamaton? Pistä aseistamaton ensin, niin aseistettu saa sitten hiukan tuettu siinä. Joo. Toi meni Vieras hakee teetä lisää, niin te voitte lähteä vakailemaan siinä lähemmäksi kattelevaan. Me tullaan tuon viivaa pitkin perässä. Joo, mennään. Kun vielä tajuu, että mikä näistä on tie. Siitä tuli kanipaisti. Mun ruudulla ei näkynyt mitään. Joo. Onks tämä nyt tie? Ei tämä voi tiedä olla. Ei. On tämä. Vai? Eiks tää nyt on tie? Joo, tuolla on edespäin joku kyllää. Niin mä... Joo, on se sit se. Joo, niin mä sitä just meinasin, ettei ajeta sitä joo, kautta, kun voi tulla ampus. Joo, mä vaan... Joo. Perillä, että missä mennään kartalla. Joo. Ja kun onneksi tästä mapista huomaa, että se kun tulee tommonen Y, ja tommonen Y-haara tie, kun tässä ei ole sellaisia koko matkalla kuin yksi, niin se kun se tulee vastaan, niin joo, tää on joku tommonen pikkutie. Joo. Oh.
Niin oliko tossa mitään puheet jostain mortareista tai artillerista vihun puolella? Joo, oli mahdollisuus. Okei, joo. Joku mä sen takia otettiin Lapilta mukaan. Aivan. Joku mäkin tuossa mietin, että riittisikö viedä autoi sinne linnakkeen sisään, kun jos siellä mortari saattaa tulla, niin ei kans. No, en tiedä. Niin, miten? Ei, oli varmaan, joo. Okay. Päättiinkö me ohi vai mikä nyt on? Mä luulen, että se meinas sitä, mut... Jaa. Missä saakka mä nyt olen sitä ajanut? Olleks mä jo yli ton? Tuosta mapista päätelleni... Niin... Tuolla on kyllä. Oliskohan tää sit niinku... Tää reitti tässä... tämä. East. Et mä niinku... Niin... Joo, katsotaan sitä kyllä jotain. Joo. Kun mapista päätellen, niin tässä pitäisi olla puuraja sitten pikkasen, tai just ton yhdistöyksen kohdalla, tai ennen. Okei, no sit ollaan ehkä paikalla. Joo. Sen oli vähän, sen takia mä sitä kyselin, että mihin menee mikäkin auto, kun suunnistustaidot on tänne täällä sitten. Joo, tää on kieltämättä. Vastaanko? Joo. Oletettu Y-haara. Oletettavasti Y-haara. Yhtään niinku... Täällä ei nyt näe teitä. No toisaalta tuo kylä on tossa suunnassa, niin... Näetkö sä tossa karttaassa tota Y-haaramerkintä sinistä nappia? Okei, mä ajattelin tänne muurille asti jo. Okei, joo, tullaan. Joo, eli ne meni sinne muurille, et voi olla, että tarvitsee mennä tästä vasemmalle. Helvetin näkyvyys. Mutta tää nyt näyttää siltä, että toi olisi se linnake, ja tossa on nyt oikealla. Mulla on ainakin semmonen vipa nyt. No tuo... Että tää olisi niinku se metsä. Mitäs nyt tota... Joo, pysätäs siiga. Mä pistin sut pois päältä, saatana. Joo, tuo se linnake. Muureista päätellä. Ei, eli me ollaan nyt sit tota... Ja se linnake on tuolla. East, north. Ollaanko me nyt niinku... Eli... Me ollaan vissiin tossa napilla. Joo. Eli vähän taaksepäin ja sit tota... No niin, nyt löydettiin missä me ollaan. Me tullaan sinne muurille. Say what? No joo, sen takia minä en olisi halunnut no, tuol... autoa, mutta... No northeastis päin näyttäisi olevan se linnake. Te olette nyt kartalla
Joo. Olette niinku tällä alueella. Joo. Joo, no ei mä sitten kauheen vääräs olla. Ok. Eli northeastiin tästä. Elikkä suoraan vasemmalle. No joo, mä en mä menis tosta suoraan vasemmalle. No joo. Ampuu kerran noin. Tulossa olla. Joo, tulossa olla. Jos tää on nyt sit se, niin vedetään tästä metästä läpi. Tää ei onneks oo Tanoa. Joku Tanoa, se on peukas kuin mikä, ja sit siellä on kiviäkin vaikka kuinka paljon. Okei, tuossa on nuo ajoneuvoraado. Me ei tammuta. Nortin suunnalt sieltä linnakkeesta. Eiks tää on nyt se? Tai juu. Joo, taitaa pi olla. Joo, tuolla. Okei, siinä on auto. Joo, tästä suunnattu ihan hiljasta. Joo. Joo, ne sieltä veti potsu. Oho! Ampujamaas. Se on oltava joku saatana snipu. Saako joku vedettyä ampujan sieltä pois? Joo, hoidettu. Okei. Mä päähän osui. Joo, siltä vähän vaikut. Paskiaisa. Nää ei oo mitään täysamatöörejä. No. Kattoo ympärilles vaan. Wait a minute. Kattoo vaan ympärilles, mä hoidan tän kyllä. Joo. Wrong heart rate. Templar. Eli... Mä heitän morfiinia vielä. Vierasti sit maassa. Jaha, no niin. No voi vittu. Kajatko sen auton tähän toi muurille? Ai ei, se on maassa. Mun mielestä meidän kannattais vaan ajaa sen sisälle vähän viis tossa, että se nipu ei osu mihinkään. Joo, mä ajattelen just ihan samaa. Vieraalla mä ei kuulu. No niin, nyt kuuluu. No niin. Pölyä paskaa, saatana. Mä saatana, mutta paskaa. Hetkä, 45. Uudet roket. Niin. Mitä? Vedetäänkö siihen linnakkeeseen kiinni vai? Keskusta eteenpäin. Joo. Mennään siihen ehdotetus 15. Nyt silloin hiukan hankalempi läämä. Menkää vaan. Tää
Juu, vittu, hyvä kun näkkeen tästä läpi. Just vitu joo, mihin mä nyt jäin? Käännä ympäri. Yritän, mä en vaan näe täältä mitään. Juu, en... Juu, en voi syyttää. Talla pohjaa vaan. Ei tää kuulija mihinkä. No ja mikä ihme, tämähän on joku neukkuvehje. Tää on panssaroitu neukkuvehje. Joo. Siitä vasel. Joo joo. Nehän siellä on. Punkkeri sopopulaa. Ja muu sattuu. Joo. Siihen. Oh, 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 oh. Edestäpäin tulee. Mua sattuu jalkaa. Oh no. Onks kaikki pystyseen? On. Ampu vai iso? Ei tainnu mennä maihin. Yes. Noni, mikä sun? Millainen siellä on? Tässä on portti sen sisällä. Toivottavasti niillä ei ole siellä mitään hemmetin monta MMG:t. Okei, johto saa reikä. Sieni maas. Oh no. Not it. Come on. That's what you get! Wait. Saatanan. Mission Foxit, perkele. Jumalauta. Rautis on maassa. Ei voi mitään. En käy pelkästään maassa. Faksia sinne päin mä voin. Joo. Meni niinku suoraan mun ja sen tyypin väliin. Noi. Tää nyt tippuu vähän suolaa. Ja tässä sitten katsotaan. Oi! Mites? That's what you get! Okei, sillä on päässä iso reikä. 20 kappalot. Clear. Jep, tää on dead. Tää on dead. Meikö sä rauttiksen perässä, niin mä katson sieltä. Under fire. Jesus. Joo. Yeah. Sitten on mistä? Valmis. Tuohon valuu vielä vähän. Laitoit vai laitat? Tuohon valuu vielä. Se on vaan samplaadi. Okay. Ylhäältä. Vieressä. Mä
taisi tiputtaa se. Ihan niin kuin pinholeista koittaisi katsoa, että garanti. Ura. No. Ei tässä oikein mitään pöytä. Free! Enemy fire! Onkohan täällä granaatti mukana? Mä en tiedä mistä se ampuu. Sieltä jostain. Mulla on 4 fragi. Päästään koukkaan. Joo, tosta ainakin saa ammuttua sen. Tästäkin, no siellä menee Vieras. No niin. Mä voin kattoo perään, meissä voi ne. Tähän voi sitten... Tää on jo aika. Vestistä? Onks toi torni? On siellä tornissa, joo. Otas. Joo. Se on torni. Pääsi saada se. Joo. Vittu. Vedetäänkö uraa tonne tornille, mikä tossa? Mennään vaan. Mm-hmm. Toi tuon. Niin, täällä tarvii mennä sisäpihalla varmaan. Mm-hmm. Tää on kyllä kill zone. Jaa, no ei. Kaks tyyppi. Tää on se torni. Knock knock. Mitä sä sanoit? Että olen täällä rauniossa keskellä pihaa. Se on siellä jossain. Ollaan vieraan kanssa tornissa. Sama juttu. Ei nyt jäädä tähän. Granaatti.
tuo... Sen takana. Onks se tota sieni pystys? Homma pystyssä. Okei. Okay. Mä tuun sienen työ. Nyt saa medikki. En ookaan. Mä voin mennä ossa tota vieraan kanssa. Okei. Okay. Okei, tehtiin vaihto, mursu tulee. Close. Ow! Target in sight. 100 meters. Mitä vittu GPS-ääniä nää pitää? Mä laitoin tekoälyäänen ja muun oli, että mä laitoin sen. Mut se on naisen ääni. Niin, sen mä laitoinkin. ei se on niinku kuulosta edes mitään taistelija-äänellä, se on vaan tommonen geneerinen. Turn right. Se vähän laadukkaampi on kumminkin kuin Arma 2 olevat olleet. Pitäisiköhän mennä liikkua johon päin? Varmaan. Iskut sä eteenpäin. Äänissä taaksepäin. Joo. Sitten näitä portaatte kanssa, saatana. Jep. Tässä rauniossa on portari. Jep. Tossa on. Okei, no joo. Ja tuolla kaksi aseellisjeppiä. Mihin suuntaan meidän pitäisi liikkua? En mä tiedä, mä odotan, että teamleaderi sanoo jotain. Joku... Tuolta mä ainakin te kaksi ammuttiin, niin siellä on ehkä lisää. Mennään sinne. Kirkossa oli. Niin, joo, sen takana mä ammuin sen toisen. Siellä oli ainakin jotain rakennuksia silleen. Näkyy ihan, että se on säässä joku ruumis. Kuplataanko siellä? Toinen kollisioita kanssa. Kaikki kunnossa. Joo. 3, under fire. Target in sight. 100 meters. Oi vittu, toi ihan vittu häirittävä. No mä luulen, että se on se pointti. Jes, taisin tiputtaa yhden tuolta bunkkerista. Jaa, siellä on jossain toinen. Joo, mä laitoin sen naisääne pois. Oh, ai! Mistä ihmeestä oikein ampuu, kun se kerran ajautti mua päähän? No se vissiin vaan koit porat.
lääkkeitä ja... Vähän kuulostaa pahalta, onko siellä molemmat pystyt vielä? Okei, mä heitän morfiini. Joo. Ja invade, mä heitän vielä toisille. Jatketaan matkaa. Mä luulen, että se paskiainen poras mut tosta. Joko? Kuolla menee. Meistä edeltä vaan. Joo. Onko mitään käsitystä, missä? Tosi bunkerissa, ensimmäinen oikealla. Okei. Jostain syystä mä en kuule sun pyssy ääntä. Hienoa. Joo, mennään. Tossa oli ainakin tota... Tossa missä noi savut nyt on, niin siellä oli... MG-tä näitä. Hello. Hello. Granada! Jaha. Pieni, onko se pystys? Ei ollut tehokas granada. Ei olla. Saamari näitä portoja. Kuusi mitään erikoista. Ei niitä tota, vankeja. Neljä vankia pitäis olla. Mä olettaisin, että olis tuolla maantasossa ehkä noissa parakeissa, mikä on tossa toisella puolesta aukeeta. Se on ihan hyvä idea. Jostain kuuluu apua. Vähän siellä. Tota ruumitavas. Hyviä on. Mitäs teille kuuluu? Onko säitä pidelly? On pidelly! Vai täällä on tämmönen. Pilvistä säätä oikein. Jäitä. Kaikki ok. Onko kenelläkään mitään medikaali? Tarpeita. Mm-hmm. Ah, kunhan päästät meidät vaan pihalle tässä, niin kaikki on hyvin. Joo. Okei. Okay. Kaikki on erittäin hyvin. Kukas mulle tarvii? Okei. Eikä meillä ole nyt pantvangi. Tai sotavangi.
Varmaan sit jatketaan putsaamista. Hä? Kiittiävät, kun tulitte. Joo, onneksi olette vielä kondiksessa. Kyllä me ollaan ja taistelu valmiina. Mikä on plani? Mikä game plani? No, toistaiseksi tsekataan vielä, ettei täällä ole ylimääräisiä. Ja sit ruvetaan miettimään jonkunlaista puolustusta. Mä luulen, että saitte kaikki. Ei niitä kauhean montaa täällä ollut. Kieltämät kyllä hyvin vähän oli. Joo, no, ei niitä täällä paljon ollut. Me lähti tonne etelämpään silloin aikaisemmin johonkin puolustusoperaatioon, mut nyt on sitten kuulin puhetta, että tänne olisi tulos noita lisävahvistuksia, niin kuis iso pataljoona teitä lähetettiin tänne? Ainoastaan me. Meneliä. Ei vittu. No, me, täällä on onneksi aika paljon raskasta kalustoa, että tuolla pihasti siellä oli vissiin 4 50-käliä ja sit meillä on mukana 2 50-käliä plus aseistettu panssariauto. Okei, no. Ei muuta kuin gameplania sit pystyvät. Joo. Kertokaa sit vaan. Mä Venäjällä taas parakeilla, niin tulkaa kertoa mihin te haluatte meidät. Selvä. Mä hakee autot. Ok. Okei. Eikä nyt mietitään sitten vähän gameplania. Pohjoisesta. Oletettu tulosuunta. No pistä speed limiteri päälle, siinä on vähän helpompi. Kolme, neljä, kolmossi. Mitä on? Tuli medikki. Baggy. Okei, täällä on etälaukasimi, defusal kittei, miinoi, antipersonnel bounding minei ja antipersonnel tripwire minei sekä claimorei ja demoblokei. Joo, ja täällä on iso kasa kaikkia pateja. Joo, tässä on. Rikki. Se on kaatunut, eli se on rikki. Mä pistin pick-upia sit kun mä... Tauon paikka nyt. Se vois olla. No joo, täällä on ihan reilusta.
mä saan olla alkuun. Ehkä vähän ylipainoinen. Joo, siis se tuo medic bagi, mikä tässä oli, niin se on ihan toiminnassa. Mä vaan... Hetkinen, mitä? Eiku, joo, tosa. Joo, joko mä... Itse otin pikkapi ja sitten mä tiputin, ja nyt mä tiputin sen taas. Et kyllä sen siitä saa ihan. Toi... Katsoitko sä yhtä, että mitä täältä löytyy? Sä pätkii ihan perkeleistä. Robotti. Niin, onko sä kattonut yhtä, että mitä, miten puolustut tässä? Mä en ehti Eere ton tornin toisella puolella pistää pari trentsin tynkää niinku ireana, mihin vois. Joo. Vois jottei pienei trentsei pistää. Okei, okay, ei tota. Short. Kyllä, kyllä. Mitenkäs pojilla suivis konekiväreiden käyttö? Joo, helvetin hyvin. Kiitos. Osoittaa sinne päin, missä on paha, ja sitten painaa liipasimme pohjaan. Hienoa, hienoa. Hienoa, täällä ei oo ku pulttilukko ja semiauto. On tossa nyt 4 KK:ta. Joo. Mihinkäs niitä aseteltas? Korkealle, ehkä. Raketisiin paikkoihin. Jostakin sieltä pohjoisen suunnalt pitäis niitä paskiaisia tulla. Mitä taas? Tähän torniin varmaan voisi pistää yhden. Täällä Nortis. Tämä paraksin takan. Millainen koko?
Kyllä se korkea tarvitsee olla. Mistä löydä vettä, et se jo puhutaan mun selän takana. Mietitään noiden muiden OK:iden sijoitteluun, niin odotetaan, että tulee toi mursu ja sienikin takas. OK. Mursu ainakin melkein takaisin varmaan. Se pistää tän toisen päin. Tekee jotain se juttu. Siinä on rauta. Joo, mä pistin yhre long trenchin. Joo, ton iso bunkkeri viereen. Okei, okay. Joo, eli kaikki on backki, niin tosiaan ajasäästämisen vuoksi, niin mä voin sijoitella noita kookoita sitten, mitä haluatte. Kuitti. Sitten tekoälyt, vaikka tappavia yhdistetty, kun ne kaikki on, koko squadio on konekiväärissä. Jep. Ainakin joo. Pitäis olla. Juu, se on nähty, että ainakin se koneporu tulee sillä päällä. Onks meillä karuna yksi KK tuosta vai oliks noin korkeit vai yks? Niin toi kaksi, toinen on siellä jo. Joo, se siirrettiin tonne, missä noi vangit oli. Tulee paha armo, tulee hyvä armo. Okei, okay, sotapuolella.
mihin sijoitellaan. No, täällä on kyllä noita taktikaaleja mestoja kyllä hyvin vähän. Mä mietin, että meidän ei varmaan kans tässä kykkii ottaa niitä. Täällä ei oikein oo. Tosta tornista näkee aika hyvin ympärille, että jos sieltä menee katsomaan, mihin haluaa. Joo. Sitten näkee sitä vähän tulosuuntaakin. Joo. Pohjoisesta. Mahtaako siellä nähdä noilla matalilla? Ei, siis mietin, että jos sä haluat mennä katsoa, että mihin olisi hyvä pistää niitä, niin... Aa, juu. Aa, joo. Hyvä idea. Vasta. Niin mä sanoin sille, että tuo... Mulla... Mitä se kello on? 8.41, eli... Tai 20.41. Ja kun mä sanoin, että 2 tai 3 tuntia. Tyypillistä. Meillä ei oikein ole tyypei pistää tän. Mässärin tän kyllä vois pistää. Vieras, puhu mulle jotain. Suomi on maailman paras maa. Okei, joo, selvä. Joo, se on varmaan vähän ottanut. Montako niitä vapautettu vankeja oliko? 4. Eli niitä pitäis nortistua. Tähän Northwestissä olevalla kulmalla voisi varmaan laittaa yhden kivääri. Joo, laitetaan. Ah. Tää on sen verran iso aukea kohta, että varmaan telamiinojakin pari. Niin joo, ne saatana panssari. Joo, vois olla hyvä idea. Tuli mieleeni kanssa, että voi niitä pienempiä aukkoja tässä muurissa, niin pistää antipersonal-maineja. On korkee. Joo, meillähän on 2 niitä pitkäjalkaisia ja loput on lyhytjalkaisia. Mä ehkä käyttäisin niin lyhytjalkaisin sillä sitten niinku tässä sisäpihapuolustukseen enemmän. Joo, sitä mäkin mietin, että just koita katsoa mahdollisimman semmoista mestä, mutta ei täällä oikeastaan oo. Et joo, tuo
Joo, vierää yksi tuohon korkeassa. Tonne yksi, okei, sinne yksi korkein. Ja... Joo. Te voitte sit hoitaa noit liikkuvia kookkoita, niin hoidetaan poikien kanssa sit nää staattiset. Selvä. Niitä miinoja ajatellut, että niitä laittais. Tuossa on toi aukko, niin telaa miinoja siihen varmaankin. Joo, mä pystyn kantaa vain yhden. Joo, se on ihan hyvä erää. Lastatkaa niitä vaikka autoa ja ajatta sitten. Mä sanoisin, että niillä menee vielä hetken aikaa ennen kuin lisävarustajat pojat pääsee tänne. Joo. Niin, jos siihen pistäisi tuo small trendsin se ympärillä. Okei. Okay. Joo, mä pistän se small trendsin tähän. Mä heitän tähän asettamaan toi antitankkimiinoja. Joo. Hyvä edes. Eli... Montaks sä saa paitettu kärrolla? About rollaa tälle. Repussa, mutta mä laitan yhden kans. Laitin repun ne tonne sisälle. Toi! Joo, tuo. Tuo voisi kyllä hyvinkin toimia. Tulee tule paha armo, tulee hyvä armo. Hienoa. Joo, sä et klippaa sen sisälle sä. Noin. Kyllä mä luulisin, että tuo on ihan hyvä. Siellä on. Yes. Jep. Oikeastaan joo, pistää. Niin, tuolla on aika paljon tuota antipersonnel-mainia, niin tällaisia paikkoja, missä ne viholliset voi ottaa suojaa, niin sinne. Niin. Joo. Mä pistäisin varmaan näihin muurin reikiin pienempiin semmosiin kanssa. Joo. Hyvä. Vaiden reikki. Sitten niitä foundin maine suojakohtiin. Mm, joo. Joo. Kuulostaa hyvältä. Tuolla on vielä yksi tommonen kyykky KK. Mikä KK? Tommonen tällainen kyykky KK tuolla noin. Näitä M2. Oli parisi. Joo, tarvitsee miettiä sille joku mesta. Niin se mikä tossa istuu. Joo, se just sellainen, minkä sä laitoit siihen.
noiden muurien välissä olevalla jo camouflage-nettingin alla. Jos mä saisin suositella, niin meillä on aika paljas vielä toi istipuolisko linnasta. Niin sinne ei varmaan tehty mitään vielä. Joo, ei varmaan. Joo, mennään piste. Mä viimeistelen tän trendsin tästä. Joku mässäri varmaan. Niin, ja trendsi. Isti. Tässä on yksi mäs. Tiska ja sitten tuolla. No kakkonen. Joo. No. Vittu, mä pelästyin. Tuolla vaan yksi laittelee niitä saatana miinoja. Joo. Joo, tosiaan istipuoliskolla ei ole yhtään mitään. Vielä. Niin, vielä. Tosta saattais yrittää tulla sisään. Joo, ja miinaa kannattaa kyllä laittaa vähän sit tonne. Joo, kuinka paljon meillä mahtaa olla jäljellä? En mä tiedä, en oo pitänyt laskua. Kuinka monta AT-miinaa meillä on vielä? Tai mikä tankki mahdu oikein tulee, menee telakossa vastaan. Mm, jalkaväkki saattaa tuolta, toi raavonainen. Harmi kun meillä on piiklanka-aika. Piiklanka-aitta. No, onks sulla jotain ideaa, kun sä olet nähnyt, missä ne on? No siis tonne Northwestin avukolle ei ainakaan tarvi yhtään enempää laittaa, siellä joku 10 jo. Ainoastaan. Okei. Okay. No. En oikein tiedä. Tää liitsis näyttäis joku aukko olevan, niin jos tän laittais. Joo, pistää sinne. Jaha. Vieras menee kattoo. Mursulla on vähän homma kuin siinä koja. Se kävi varmaan sama mitä mullakin se kävi. En edes kysy. Tää näyttää hyvältä. Kuitti.
Tästä transista ei yli ajat. Oikeastaan joo, sitten päästä ajaa pois. Jätetäänkö tää mies tähän näin? Niin. No, mitä se oikein vaihtee, herroi? Joku tohon yhteen bunkkeriin laitettu yhteen. Elikkä siis tän ympärille suhteen se. Joo. Niin no. Niin kauan kun tuo pyssy on tossa, niin ei voi sitä smallia pistää, tai mikä liekään. Sieltä ottaako tää mies johonkin muualle? Herra Jeesus, älä pelottele mua. Miksi? Just pistin miinan maahan. joo, ihan hyvä. Niin, posautitko sä itses johonkin pounding mainii tai jotain? No, pistin miinan maahan, sit mä käännyin ympäri, olin menossa eteenpäin ja otin vahingossa askeleen taaksepäin. Harmi. Jätäänkö me tätä toi northeasti bunkkeria, kuinka miehittää? No, käytetään silleen milleen tarttee. Meillä on toisaalta noit mässärei nyt vähän joka suunnalla. Niin joo, otetaan sellainen mikä on aika turvallinen, että varmaan se bunkkeri just.
tuota bunkkerista northeastiin. Ei kannata mennä, mä edes muista, että mihin kaikkialla mä olen niitä viljellyt. Onko... Okei, okay, okei. Okay. Mä käyn noppiast kusel. Suunnassa 345. Korjaus 2 ajoneuvoa. Mahdollisesti panssareita. Kaukana siis joku kilometri päässä. 345 vai? Joo. Alrighty. Näkyykö millainen panssari? Onko? Ai, niin joo, noit pystyi siirtämään. Joo, tuo on ihan hyvä. Just silleen, ettei ampuja valastu. Ne on kumminkin jotain main battle tankeja eikä mitään pilipali APC. Jaha. Suojaan! Syöni maassa on ehkä kuollut. Auto juoksee tossa. Tässä kumminkin. Tää... Ensimmäinen portari osuu muuhun.
Siis, kyllä se mortari oli. Oli se mortari. Sen verran... Kyllä se ekatonne torni. Sen verran pian posaus, ettei se voinut artilleri olla. Mulla ei ole radioakaan enää tai mitään. Mä tarviin käydä hakea tuolta tornista. Tai mä menen takas sinne muutenkin. Suoraan pohjoisesta tulos. Tuolla on kyllä radioja, mut no. Ja mulla tarvii... Eiku niin joo, siellä on se arsenaali. Juu, sekin. Mut siellä oli ihan radioboksi. Suojaan! Okei, on se kumminkin murtari. Tosta tuli mieleen. No voi ihan vettu! Keltää! Neny ei luovut. Mäkin pehmittäisin mieluusti. Ennen kuin hyökkää. Joo. No, meitä on kyllä aika vähän täällä, mut niin oli niitäkin. Ei ne sitä tiedä kuinka paljon meitä täällä on. Niinpä. Jumala. Nyt ei näytä kaikkia miinoja, mitä on kauhealla vaivalla. Joo. Okei, tähän trendsi hiukan suojaa. Tässä on aseeton jeppi, kun tuhoutuu. Joo. Mursu, missäs niitä miinoja on tuolla pohjoisessa? Mä olen aika lailla... Ja kysytään näin, että silleen... onks niitä muurien sisäpuolella? Niitä on muurien sisäpuolella kyllä. Mutta tossa on toi bunkkeri. Bunkkeri, se pitäis olla toi. Siitä niinku ei kannata mennä eteenpäin. No. Ei sillä enää ole väliä. Mä annan katsoa, missä ne tankit tulee tuolla. Okay. Kaikki on tullut. Okei, varmaan. Jumalauta. Kuinka monta niitä tankkeja muuten on? Neljä. Tai neljä mä ehden näkeen. Mikäs sä olet? Medic bagi, joo. Onks meidän NPC-kaveri tuolka pystyssä? Suoraan pohjoisessa vestistä isti kulkee. Jep, kuuluu jotain ajoneuvo. Rock and roll. Vestistä eastiin vai? Juh. Meneekö ne tosta norttipuolelta niinku... No siellä ammutankin. Varmaan pari, jos mäkin hae AT. Portista. Älkää sitten yrittäkö muurien ulkopuolelle mistään pienistä toi koloista. Näytääkö yksi? Joo, mulla on pisla. Ja mulla ei kyllä piräs ole pislaa, mutta... Yks list. Mä menen kattoo tuon questin. Okei.
portfuvis. Rautis sitten. Mä olen tässä generaattorin vieras mässäris. Nordistis lähestyy metsän läpittä. Panssarivaudun. Toi Westin tornissa oleva KK näkee ampuuta Nordistiin päin just siellä. Joo. Tulee metsästä ulos kohta panssarivaudun. Nord East. Kuinka monta ateet meillä oli tuolla vielä jäljellä? Ajelee Westportilla. Ajo miina. Hienoa. Nice. Sakeli fragmentti. Tyyppi varrella. Ajoneuvo west north. Ei kuulu enää lainkkaa, et se on varmaan pysähtynyt tai jotain. Fragmente. Tyyppi tiputettu northwest. Lähellä vai kaukana?
sisällä ton tankin raadon, eli ei, kyllä se näytti hasoltut. Ei niin, joku tuo tyyppi oli tossa. North, northwest, muuri ulkopuolelle liikkuu ainakin yksi tyyppi. Populaa kolmisen kappalet, tuo tankin raato. Mä olin tossa toisessa tornissa, kun se ammuttiin paskiksi. Just. Missä kohtaa se taktiinen vetäytyminen alkaa sitten olla vaihtoehto? Sitten kun sisäpuolella on skodellinen porukka varmaan. Sitten kun ryhmä ottaa niin päättää. No, jos tästä tulee vielä pari tankkia, me ei saada niillä mitään tehty, niin juu, häivytään sitten. Tai jos ne rupeaa artilleri heittää, mutta eihän niillä pitänyt olla artilleri. Squadi melkein muureella sitten. Okei, mä siirryn sinne. Ainakin kaksi pääsi sisään. Kuitti. Näkyy. Mihin
Mihin se tähtäs? Minä tornin takana on papulla. Huomasi yhden. Mä lähetän se Eastin laidal. No. Mä teltan edessä. Toisin sanoen. Okei. Mä saan lähetän suppressive fire. No juu, ei me sillä mitään mahet. Ai saakeli! Pian tosumaan. Mikäs siellä on vieraa ja pienen homm... Tilat. Eastissä on hiljasta. Silmällä, että jos näyttää siltä, että ne rupee saartaa meitä jollain ajoneuvolta, niin sit ruvetaan häipyä. Niillä on kyllä mitä tuhlat. Ei on varmaan murkulla tai mortari. Ei kun kyllä se tankki näytäis tota jäähä, täältä posahti jotain! Tää on meidän kulkuilla, veli, niin. Vittu, onko meillä mitta ajoneuvo mikä liikkuu? Okei, okay, miltä näyttää vihujen kokoonpano? Tankki ei alkaa oikein loppu aika lailla, mutta tankki päätti ottaa meidät kohteeksi. Häivytään. Mitä vittu? Mises? Mä näen sen komentajan noiden NPC:n. Joo. Joku on,
Jaguari High Commandil. Anteeksi herra Melidoni. Tää vieras hyppäsi. Se on paskan. Onko siellä tuolla päin? Siitä puuttuu renkka. Meillä tässä mennään ajoneuvot tossa. Meiltä on ajoneuvot loppu. Pisti sitä point viit sitten. Joo, meidän täytyy häippy. Komennolle päivää ja jostain pois vai? Se on piti ilmoittaa komennolle, että kun me ollaan lähetty, että ne laittaa tänne Morkulaan. Okay. Mä yritin nyt saada roolin leikillä, että tulisi nuo NPC mukaan, mutta... Ei kuunnella. Joo, ei. Okay. Ne puolustaa, tai ne suojaa meidän vetää tästä. Joo. Jaguari häipyy nyt. Väärä radio. Joo, mä tarkoitinkin just vaan... Se tankki aika lähellä. Joo. Jaguari High Commandil. Ei mitään vastausta High Commandilt. Sä puhuit äsken 3-5-3. 1-1-7. Sitten tarvii kutsua sitä High Commandin kanssa erikseen. Joo, siis mä sanoinkin, että Jaguari High Commandil. Jaguari kutsuu Commandia tai jotain tämmöistä. Joo. Jaguari High Commandil. Ja kuori kuulee, meidän homma meni ihan vittuiksi, me joudutaan poistumaan jalaan, meillä ei ole mitään mahista puolustautua. Onko se sun omas? Ei ole minun, älkää tähän juosko sitten. Älä juoksi eteenpäin, Pierre. No voi joo, siitä vaan. Niin. Kuitti. Meinasin vaan juosta suoraan. Kuin nopeasti päästä pois alueelle. Tässä kuurilla on just niitä miinoja. Me ollaan... Joo, tarpeeksi ulkona, et saa pistää tulemaan kaiken mitä saa. Kuitti, menee noin 30 sekuntia. Asia selvä. Siinä jäi tuo, nämä sotavangi puolustautuu, ne ei suostunut tulee mukaan. Päättivät ottaa kunniallisen kuoleman. Joo, en voi kyllä ainakaan syyttää. Vittu, north-northeast. Multa loppuu stamina ihan pian. Sähän voi pudottaa jotain tavaraa. Joo, varmaan tarvitsee. Okei, okay, that'll do. Jep. Kuulostaa.
sen pläkkiä. Ai helvetti, mä unohdin ottaa klipin siitä mun tornin rehdyksestä. Harmi. Ja sun tarttis pitää se rekordi päällä koko ajan. No, mut sit mä en käytä yli 90% siitä. Niin ei sekään mulla rupes täyttymään sen verran. Joo, no, senkin takia mä käytän just OBS. Ai, siellä on tuo tankki vielä hengissä. Minä luust. Okei, okay, eikö hä? Mursu? Joo. Mursu. Ei, ah, okei, okay, menoks. No. Ainakin me evättiin vihollisilta taktinen asema. Joo, pistettiin ne maksamaan aika lailla. No, mutta olis meillä ollut siitä aika paljon hyötyä kans. Olis kyllä. No, toiste sit. Jaa. Kannattanut lähettää enemmän populaa, on niin tärkeä. No vittu, viime kerralla melkein kaikki kuoli. Joo. No, aina on huominen aamu. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Joo. Harmittaa kyllä myöntää tappio, mut päästiin vähän pois. No, puolustus voittu. Joo. Ei oo tappio, taktinen vetäytyminen. Joo. Näin. Joo, reikä näin. Päinu olla tarpeeksi kaukana ja turvassa. Joo. Aha, mikä päivä? Mullakin alkoi vähän pätki. No, voi hitsi vitsi. Aha, mikä päivä? Tätä debrief-peli ulkopuolella. Ainakin. Joo. Joo, mä en jostain syystä ota sun pyssyään kuule. User joined your channel. Saatana. Mhm. 19 tappua. User joined your channel. Pa-pa-da-da-dan. Tun tun. Vähän meni hyvin. Joo. Joo, oli se kyllä, kun tankin ruppee tuolta kilsan päästä ampumaan, niin joo, ei oo paljon mahiksi. Niin, ja kun, no, kameli selkä katkesi siinä kohtaa, kun kaikki ajoneuvo oli niin kuin, että joko paskana tai sitten niille ei pääse lujaa. Hienosti selviydytty. Joo. Että ei niin kuin sen puoleen, että ihan legitti valinta oli perääntyä. Oli kyllä, että et, tuo oli niin kuin, it's now or never. Osakohta. Se oli ihan hyvin ajatettu kyllä joo munkin mielestä. Joo. Mun piti ruveta väsäämään tota yhtä niistä toi armored kaareista sinne
pois menon suuntaan päin, mutta enpä sitten huomannut. Pitäkää tietää, olisiko nyt myös ehkä sitä aseistamatonta jeppiä. Joo. Ja mäkin siirryn. Toisaalta eipä meillä ole paljon ollut tämmösiä puolustustehtäviä. Meillä on yleensä ollut iskussa eteenpäin tyylistä. Niin, ja just, että vihu saattaa tulla kostamaan ja sit me hoidetaan ne ja sit häivetään. Ja ihan pakko sanoa Sienelle ihan ensimmäiseksi pahoittelut. Mua harmittaa, että sä menit siinä ensimmäisessä murkula-osuudessa. Niin kuin tarkoituksella sillain niin kuin vähän sivuun niin kuin sitä targettiin ja sitten spreadi 200 metriä. Ensimmäinen osuu sinne sun järeen. Joo, mä tiesin. Seuraava että tulee vielä sun päälle. Niin. Sillain, mitä vittu? Ensimmäinen downaa ja sitten toisesta kuolee. Aivan, kyllä. Se oli semmoinen momentti, kun mä vähän niinku vaan katsoin, että voi vittu. Kyllä mä siis tiesin, että sä niinku just niinku sillain laserilla niit sihtaille, että oli ihan tuvanoo tuuriin vaan. Joo se. Sitten kun mä olin vielä siellä tornin päällä, että se ei ollut edes splashista kiinni, kun se oli suora osuma sinne tornin päälle. Niin. Ja sit mua harmittaa, kun mä en saanut tai huomannut ottaa sitä klippiä, kun piti ottaa, mut mä olin siinä toisessa tornissa siellä ja rupesi jossain kohtaa ammuskeleen. Sitten varmaan AI sitten minua tankin kanssa. Jotain tämmöistä. Saman tien kun mä lähdin kohti portaita, niin sitten rupesi asiat tippua mun ympärilläni. Että jaha, nyt oli ihan oikea kohta lähteä pois tästä tornista. Mä kuuntelin sun reaktiosi. Ja tästä stressinauru oli aika kaunista. Jep. Ai voi. Mikä mielipide oli niinku tämmöstä defenssi pohjaisemmasta? Kyllä, se on kyllä ihan hyvä vaihto. Mennään hei itse asiassa sillä niinku järjestyksessä vaikka sieltä sieni. Okei. Oli ihan hyvä. Toi lisäsi kivasti tunnelmaa se, kun tykistöä tippuu ja tankki pauhottaa menemään sieltä jostain saatanan kaukaa. Varsinkin kun oli noi blast coret sun muut, niin kunnon valoefektit tuli ja kaikkea. Tuli kunnon fiilikset. Ja oli vihollisiakin sillä aika sopiva määrä. Jos mä olisin squad leadannut, niin mulla olisi ollut varmaan himo jäädä vaan siihen puolustamaan, mutta se oli ihan hyvä kyllä, että vetäydyttiin. Ois voinut mennä toisi silloin. Mitäs kurssu voi? No siis, toi oli ihan mielenkiintoinen. Huomas ainakin itse, että rupesi miettimään vähän eri tavalla niitä, mihinkä tulisi konekivääriä ja kaikkea tämmöistä. Sitten sitä miinottamista, vaikka sen ensimmäinen bouncing petti meninkin vähän vituiksi, kun rupesin siinä sitten ihmettelemään, että mihin suuntaan mä lähden tästä, ja sitten mä otin yhden askeleen taaksepäin, niin klik, vittu. Pikku kamala ääni. Kyllä. Mä arvasin heti, että siinä varmaan kävi samalla kuin mulla siellä, kun mä olin vastaan. Joo. Mutta joo, kyllä se ihan hyvä oli. Hyvä idea. Sitten, mitäs rauttis? No. No joo, noiden vihusolttojen määrä oli kyllä aika hyvä, tai no ainakin mun kohdalle. Mä siinä pari tyyppiä sieltä ammuin sieltä, niin kuin mikä se Northwestin puolelta. Ja kyllä sieltä sitten niinku ruppi lappaa, mutta en tiedä sitten, ne taisi vissiin meinat, että mennään sen sijaan tuonne sienen ja näitten kimppu. Niin ja siellä oli toisaalta se tekoäly se Duskan kanssa, niin ei mikään ihme, jos ne meinas se faktissit. Kyllä. Tässä vieras. Muuten hyvä, mutta puolustuksessa oli vähän hankala suunnitella, kun ei pystynyt karttaa käyttää siihen hyväksi kovin hyvin. Kieltämät. Se on vähän hankala, kun ei saa sillä niin kuin järkevästi laitettua tai näitä appia näkyviä. Niin, mä meinasin merkata niitä miinojen paikkoja sinne, mutta sitten mä tajusin, että eihän se koko mesta näy siellä, niin vähän turhaa oli. Joo, se oli just niin kuin näiden taktisten kautta strategisten mässäreiden sijoittelu, niin se oli juu, että se oli melkein ihan se ja sama, mihin niitä pistää yhtä paska. En tiedä. Kyllä, siis kyllä ne niin kuin aika helvetin hyvin hoiti, että sanotaanko, että olisitte joutunut vetäytyä tai antautua paljon aikaisemmin.
Niin. Joo. Ja kyllä se sitten niinku loppukäs, kun tuossa ruppi niinku rock and roll menemään, niin sitten ruppi niinku näyttää siihen, että tämä voisi oikeastaan toimiikin. Ja toimikin vissiin, kun eihän yksikään niistä tekoälymässärityypeistä tuo tipahtanut ennen kuin me häivyttiin sieltä. Sitten oli yksi sellainen, että tuli mieleen, siinä Northwestissä oli se tankki, oli jonkun verran aika paikalla, niin siihen olisi aika täydennä voinut jonkunmoisen mortari- tai tykistöisku kutsua. Mm. Meillä oli niitä mortareisia, kukaan ei vaan mennyt juokseen sen. Ai niin jo. En mäkään muista. Joo, mäkin unohdin koko mortari. Siinä kun me lähdettiin vetäytyä, niin mä heitin vielä se lavin sinne sitä tankkiin kohti, mutta meni just se ylittäisi. Joo, mä huomasin, että se oli aika melkein osu. Ei se kauhean montaa metriä yli mennyt varmaan, juu. Ainakaan mun näkymästä. Joo, se oli joku 2 metriä yli, varmaan. Se tankki oli sellaisessa kohtaa siinä lopussa, että me oltais voitu sillä väijyttää se ikään kuin siinä sisäpihalla jossain. Mut sitten oltais toisin myös voitu kuolla aika nopeasti siinä. Mm. Se voi olla. Risk and reward. No, onko tuo mun johtamisesta jotain? Kellä? No parempaa kuulettais. No joo, kieltämät. Itse varmaan delegoisin populalle vähän. Yksi hoitaa miinat, yksi hoitaa konekiväärit tämmöset, että se olisi varmaan nopeutunut sen takia vähän enemmän, mutta muuten ihan hyvä. Niin, sä meinaat, että olis antanut jokaiselle niinku niitten miettiä, mihin pistää. Niin. Sitä se delegointi on, juu, antaa jonkun muu hoitaa. No juu, onhan se niinkin. Sillä lailla, että ne tietää vaan, mitä ne hoitaa. Joo. Tää no vähän niinku silleen se niinku meniikin. En mä kyllä toisaalta sanonut, että niinku tehdään silleen. Kun mä niinku... Joo, kun mä niinku oletan, että me koko poppoona mietitään tämä homma. Et jos joo, jolla... sit kun siinä delegoi, niin sit tulee ainakin se selvyys, että kuka hoitaa mitäkin. Niin... Joo, tarvitsee pitää mielessä. Sitten niin kun se kannattaa mun mielestä kans pitää mielessä, että se ei ole mikään demokratia. Sä teet sen päätöksen siinä, niin no, mä... sano sitten, että niin kun sinä ja sinä hoitakaa miinat, sinä hoida vaikka mässarit johonkin tiettyyn paikkaan. Niin. No, mä niinku just ajattelen se toisinpäin, että me ollaan kaikki samassa veneessä, samassa paskassa, niin meidän tarvitsee yhdessä miettiä homma. Tämmöisellä pelaajamäärällä se toimii vielä, mutta sitten jos olisi enemmän porukkaa, niin sitten se menee vähän kaaukseksi, kun kaikki alkaa miettiä eri tavalla niitä asioita. Mun mielestä kannattaa heti alkuun pienelläkin porukalla niin kun mennä siihen asenteeseen, että ei ole demokratia, täys diktaattorivaltaa. Joo, kyllä. Se valmistaa paremmin niin kuin siis isompiinkin porukkoihin, jos osaa jo sellain. Mä yritän yleensä mennä sellaisella asenteella, siis, että sä sanot ja mä teen, mutta sitten välillä mä oon itsenäisesti teen asioita. Joo. Pitäisi odottaa käsky justiinsa. Joo. Kyllä se sitten vaan niin kuin kehittyy silloin joskus. Oliko se siinä vieras ja oliko se joku muu, kun mä vedin siellä Livoniassa pikku Zeus. Siihen nähden niin kuin kehitystä on tapahtunut, että harjoitusta vaan. Joo, kun mä niin kuin just koittan miettiä, että ollaan niin kuin jotenkute yhtä mieltä. Ja kyllä se niin kuin tuossa just aika hyvin näyttikin toimiva sitä mukaan, kun ihmisiltä tuli irjoi. Joo, ja siis ei se, kyllä siis se on ihan ok, että sä sanot jotain ja kuuntelet mielipiteitä porukalta. Että jos jollain on sitä vastaa mielipiteitä, niin sit sä voit miettiä, että pitäisikö sun muuttaa sitä päätöstä sitten. Niin sitä just, että... Kunhan sulla on joku päätös alun perin, mitä sä haluaisit, että porukka tekee, niin jos lähdetään liikkeelle. Joo, ja kun kyllä mäkin niin kun se tiedän, että niin tässä porukassakaan, niin ei täällä mitään täysiä mulkkuja olla. Että jos joku sanoo, että tuo ei ole hyvä idea, niin siihen on varmaan hyvä syy. Tai todennäköisesti onkin. Varsinkin, jos sä oot Zeus, joka niin. Sanoo niin.
Vähän mä koitin siinä yhdessä kohtaa niinku spawnailla toi mursu ja rauttiksi perää sillä, että hei, pojat, mihin te olette menossa? No helvetti, kun kaksi, jotka ei osaa navigoida, niin pistetään johtoautoon sille. Mä en ole nyt halunnut tähän, mutta kai mä nyt sitten menen tänne suuntaan. Yritin katsoa niitä teitä, että missä kohtaa mä käännyn oikealle, mutta ei. Tuo oli onneksi niin kuin harvinaisen simppeli, että sitten kun mä rupesin katsoa sitä mappia, niin siellä ei ollut niin kuin sillä suunnalla, kun me mentiin, niin koko matka siinä tulee kaksi tietä, no niistä ei tarvitse välittää, ja sitten kun tulee metäraja, niin suoraan sen takan on tuo haara. Niin tuo oli niinku harvinaisen simppeli löytää, että mäkin olisin itse... Mä en vaan ymmärrä, mikä se Y-haara-juttu oli, koska mä katsoin itse mappia. What? Joo. Mulla oli enemmän se, että tota, siellä oli niin monta niitä Y-haaroja, niin mulla oli sellainen, mitä se sitten... Joo, mä pistinkin se pallura, mutta en tiedä näin. Kyllä mä sit näin, kun sä sanoit siitä, että siellä olet kartassa. Joo. Hienosti vedetty silloin. Joo. Tosiaan... Onks, mä ajattelen, että mä menen nykäämään ainakin tupakilla, mutta olisiko ilmaherruudesta taistelua kiinnostuneita? No mä voisin tulla spekkaa, jos ei muuten. En mä tiedä, en mä taida. Joo, mulla on kanssa. Mä olen ollut väsynyt koko päivän, niin. Oi. Okei. Okay. Mä oon toinen rumru. Voisin mennä editoimaan seuraavaa missua. Mulla on pari missuja valmiina. Sun pitää useammin sit näitä, eikä vaan kerran viikonlopussa. Jos sulla tulee jo backlogia. Ei, kun nää on kato pikkuhiljaa tehty ja ideoituin. Okay. Ja mulla ei mene niin paljon tohon skriptipuoleen. Joo. Mulla tulee ensi lauantaille tota Aktsun kanssa taas semmonen two-parteri. Että mä vedän ekon ja Aktsu vetää taas tokan. Takisin ja ampus. Joo. Kattokaa, sopikaa sit se Grizzly kanssa, että milloin. Se puhui niin, siitä viikonlopuksi. Joo. Tarvii jutella sen kanssa. Grizzlylle ensi viikonloppuna. Se puhuu, että se pitää ensi viikonloppuna jotain vähän koulutusta. Se on joku 2 kuukautta puhunut, että sen pitäisi pitää joku taistelija pari koulutus yhdessä. Joo, siitä on ollut vähän väliä puheet lähinnä pelissä. No, mutta nyt se ajatteli tota, pitää sen sitten. Joo. Mun pitäisi varmaan jossain kohtaa, tuli vaan mieleen, että jotain semmoisia yksinkertaisia, ihan sama mihinkä aikakauteen sijoittuvia, niin käykää tuhoamassa konvoi tai joku tämmöinen yksinkertainen. Niin... Et siellä tuhoa. Sais vähän motivaatiota nyt tehdä niitä Afganistanin juttuja loppuun. Joo. Niistä harjoittelis vähän se. Siis siinä näkee sitten vähän sitäkin, että kun vetää jonkun yksikertaisemmat, että millainen peliporukka sitten on niin kuin Zeuksen silmi. Mihin suuntaan pitää töniä sitten, kun ne kissanpennut hajaantumaan, mutta... Se näyttää vähän erilaiselta se Zeuksen näkökulma sitten porukkain. Joo. Ei mitään, kiitoksia peleistä ja minä jatkan untemaille tästä. Kiitos. Kiitti moi. Hei hei. User disconnected from your channel. Eikö seuraava missio, niin se tulee olemaan sitten vähän tuoli ja haulikko painotteista. Jaa. Yeah. Haulikko hippaa, okei. Okay. Tää rekosjoukkue vai? Ei oo, vaan just niinku... Vanhaa. Huumelordi. Tehdään pari tehtävää, niin ajattelen, että kun pistoilut on aika vähäs käytös ollut, että SMG:t, niin... Kieltämät. On vähän tämmönen vaihe nyt Arma-missioneissa, että vähän niinku semmoista vaihtelua. Joo, vaihtelu on hyväks. User disconnected from your channel.